Kreikan uusi hallitus sanoo vaativansa lievennyksiä valtion velkojen maksuun. Kreikka on vuosikaudet, Kreikan valtio sekä yksittäiset kansalaiset eläneet yli varojensa. Ensin on tuhlattu omat rahat ja nyt on tuhlattu toisten rahat. Suomi on lainannut Kreikkaan noin 1 miljardi euroa ja kyllä ne velat on maksettava takaisin. Suomi on aina maksanut omat velkansa maailmalle. Sotien jälkeen velanmaksu oli meille kunnia-asia ja siitä Suomi maailmalla tunnetaan. Kyllä kreikkalaisetkin samaan hommaan pystyvät, kun käärivät hihansa ja ryhtyvät hommiin. Velat on maksettava.